Täällä Diakonissalaitoksen hoivalla meillä on kyllä tosi hyvät kouluttautumismahdollisuudet. Meidän työryhmä on esimerkiksi käynyt nyt koulutusta kinestetiikkaan liittyen. Se on kyllä muuttanut paljon meidän työskentelytapaa ja se on semmoista voimavaralähtöistä työskentelyä, mitä ollaan täällä nyt kehitetty yhdessä työryhmän kanssa. Ja mä oon itse henkilökohtaisesti päässyt kirjaamiseen liittyviin koulutuksiin mukaan ja nyt on ollut viimeisimpänä tämmöinen saattohoidon koulutus sairaanhoitajille hoivalla. Hoitajan työssä ylipäätään kehittyminen on tärkeää, että tässä ei niin kuin ikinä olla valmiita, että uutta tutkimusta ja uutta tietoa tulee ihan jatkuvasti. Kehittyminen tapahtuu täällä niin kuin yhteisönä, että asiakkaat ja me henkilökunta kehitytään yhdessä. Että me ollaan täällä ihminen ihmiselle ja se kaikki meidän tekeminen aika lailla perustuu siihen vuorovaikutukseen. Mä oon itse tullut 10 vuotta sitten Diakonissalaitokselle hoivalle töihin, ensin lähihoitaja-opiskelijana. Ja nyt mä istun tässä sairaanhoitajana ja mä oon kokenut, että on työnantaja ollut tosi opiskelumyönteisiä. Tulevaisuudessa mä ajattelin lähteä itse kehittämään itteeni niin, että mä kouluttautuisin vielä esihenkilötasolle. Ja se on täällä hoivalla kyllä mahdollista. Mä koen, että se kehittyminen ei koskaan lopu ja täällä opitaan aina lisää uutta.